Mika pyörää tänään 3-2 voitto HPK:sta. Mitä oot tyytyväinen joukkueen peli? No joo, tyytyväinen, että saatiin huonon pelin jälkeen reboundi ja voittopeli, että ei missään nimessä ollut helppo peli, että siinä oltiin pitkään tappiolla, mutta sitkeä esitys ja uskottiin omaan tekemiseen ja oltiin kärsivällisiä ja saatiin tarvittavat maalit. HPK pelasi eilen, mutta tänään hyvin pisti vastaan teitä vastaan. Hyvin liikkui jalalla, mutta kolmannes eräs puhti loppuu hämeenlinnalaisilla, niin saitte hyödynnettyä sen hyvän liikkeelle. No joo, näin varmaan on, että kyllä itsekin pisti silmää, että ihan niin paljon karvannut ja tullut niin päälle, että päivässä taas meidän ongelma on, että me yritetään keskittyä omaan peliin ja saatiin ehkä se yhden päivän etu siinä ja saatiin runnottua sinne päähän tilanteita ja sitä kautta maali. Marjamäki kehui tuossa haastattelussa lehdistölle niin johtajuutta sinulta, mutta tänään kentällä 1+2 tehot, niin varmaan tyytyväinen. No joo, että totta kai aina kun pystyy teholla auttaa joukkuetta, niin se on hyvä, mutta siellä on paljon muutakin juttuja, millä niitä pystyy auttamaan. Että esimerkiksi se ensin mun maali, niin luulen, että ei sitä olisi tullut jos kepua, jos se seisonut siinä maali vai alueen viivalla, että siellä on paljon pikkujuttuja, mutta totta kai hyvä meidän kentältä, että saatiin tehtyä tarvittavat maalit ja niitä aina kaivata. Nyt alkaa runkosarja lähenee loppua, niin olette kärjessä sarjassa, niin mikä nyt on sitten joukkueen latautuminen loppuun? Totta kai uusi jätkiä tuli nyt kehiin, Kasper Maxwell, niin laajuutta ainakin löytyy. No joo, kyllä löytyy, että pikkujuttuja viilata ja saa niin sitä kautta semmoista jämäkkyyttä sen pelaamiseen, että vielä vähän liikaa menee jotain johtoasemia pelin sisällä, että niin siihen pitää vähän panostaa ja ihan yksinkertaisia juttuja, laukauksen blokkaamisia ja taklauksia ja välimenoja, ihan tommosia perusjuttuja. Kyllä meillä niin isot suuntaviivat on mun mielestä ihan hyvin hallussa, mutta vielä pikkasen kiristetään ruuvia, niin varmasti on hyvä. Viikon päästä lauantaina seuraa kotipeliä, mutta sitä ennen löytyy vieraspelejä matkalla, niin miten lähdetään ensi viikkoon valmistautumaan? No huomenna huilipäivä ja sitten maanantaina varmaan käydään tää peli läpi ja treenataan ja matkustellaan ja yritetään kerätä se energia siihen tiistaille ja varmaan liian sitä pitemmälle kannattaa ruveta miettimään, että matkustamista tulee taas jonkun verran, mutta ne pitää vaan yrittää kerätä energiaa ja sitä latinkia sitten, että kun peli alkaa, niin ollaan valmiina. Onnittelut voitosta ja tsemppiä ensi viikkoon. Kiitos. Kiitoksia.